No sitten lopuksi, kun ollaan tuo lohko ja pelto luotu, niin täällä on tuo pellon tieto ja sitten se lohko, mikä me oltiin siellä. Niin me halutaan nyt sitten, että se lohkon kaikki tiedot ja kaikki, niin pannaan muistitikku. Ja täällä koneen kyljessä on muistitikun paikka. Pannaan se paikalleen. Ja sen jälkeen tästä pellolta valitaan sitten tuossa tommonen tikulle ja tikulta pois. Ja täällä, eli nyt sitten me halutaan, täällä on, pannaan tikulta koneelle tietoa ja täältä pannaan koneelta tikulle. Ja viedään työraporttia ja työraportti onnistui. Sen jälkeen katsotaan tuolla tietokoneelta, viekö lykätään se tietokoneen kylkeen, että miten se sitten tuota näkyy siellä työraporttina. Eli viesti onnistuu ja ok. Siinä. Ja lopuksi täältä sitten painetaan tuosta, niin nyt USB-tikku voidaan poistaa turvallisesti. Ja ok, ja otetaan tikku pois. Se oli siinä. No sen jälkeen, kun tuo on otettu tikulle tuo työsuoritus ja peltolohko, millä ollaan töitä tehty, niin pannaan tikku tietokoneeseen ja otetaan tuolta Transtecki tikku, otetaan se auki. Ja sieltä tämmönen kansio kuin Reports, niin otetaan se auki. Ja täältä nähdään sitten ihan päivämäärällä tänään 27.10.15 muokkaus ja Anttilan pello pannaan tuota auki. Niin täältä nähdään nyt sitten ihan kokonaisuudessaan tuon työn yhteenveto. Siellä on tilan tiedot, asiakas ja sitten se on muokkaus ja päivämäärät näkyy tuolta samalla lailla. No sitten kun mennään tästä pikkuhiljaa eteenpäin, sieltä nähdään sitten nuo työkoneet, traktori T4, lokakuun 27. päivä, alkuaika ja loppuaika, käsitelty ala, aika ja kaikki nuo. Ja lopuksi muistiinpanoissa, että mukavasti meni. Sadonlaji, sadon tiedot, sinne pistin malli esimerkiksi vaan, oltiin nurmipellolla ja maaperä oli hyvää multaa ja muokkaus oli työn tapa. Säätiedoista pistin kans pikkasen ylös, oli viileä keli, tosin aurinkoinen ja pohjoinen tuuli. Sitten vähän pantiin esimerkkinä tuotakin, että tuonnehan voidaan lisätä sitten vielä esimerkiksi kasvinsuojeluruiskulla, niin pitää litraa per hehtaari tai kiloa per hehtaari, pannaan sitten mitäkin ainetta, niin sinne voidaan lisätä noita rivejä tarpeen mukaan. No toinen sivu osoittaa sitten käsitellyn alueen kartan. Ja tuolta kun mennään alaspäin, niin nähdään sitten edelleen, että ollaan Hannu Anttilan pellolla, Anttilan tilalla ja Anttilan pelto, ja siellä on sitten käsitelty ala, eli tuo ala, joka on vihreäksi värjäytynyt. Kartan nollapiste on sinne merkattu tuonne nurkkaan. Sen jälkeen tästä nähdään tuo sininen rajaa sitä lohkoa, mikä on kokonaispinta-ala. Ja sitten kiersin ensin ympyrää ja sen jälkeen tein AP-linjan tuolle keskelle linjalle. Eli siinä on nyt malli esimerkki ja tuolla sitten pikkusen näkee pientä huolimattomuutta kurvissa. Eli tässä kohtaa näkee tarkasti, mitä kohtaa ei ole käsitelty. Ja tämmöinen käsittelemätön alue, missä hukkakauran myrkytyksessä, se on jo, tekee ruiskutuksen lähes turhaksi. Eli tässä oli kaikki ja siinä on mittakaava vielä, niin tämmöinen raportti sitten kun tehdään, niin joka peltolohkosta teillä on omalla tietokoneella, niin se on todella hieno sitten pitää muistossa. Ja kun kerran lohko on luotu, se on aina eteenpäin ja jos lohkolla on ajettu ajolinjoja, ne kaikki on ensi vuonna kaikki tarkasti käytettävissä sentin tarkkuudella.